No niin, ja tässä on esimerkki, miten selvitään yöaavikolla. Ei näin. Tuossa, kun puhuu mun kaun Chili Style Parrots, sitä sanotaan tavalliseksi vaan chiliksi. Moi. Ja siellä on aika hyvin. Creeper vedessä. Paha, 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 paha. Kuolitko? En. Outo aavikko. Toisella puolella viidakko, toisella on metsä ja yhdellä luminen metsä. Spider. Jaha. Siis oliks tää nyt vinkki tai mikäli tämmönen esimerkki kuinka selvitään viidakossa, ei kun aavikolla vai se miten kuollaan aavikolla? Miten selvitään? Okei, hyvä. Yritäski uhkailla mua. Onneksi mulla on toi koira. Toinen kuoli vähän aikaa sitten kaktukseen. Mulla on kissa. Minä saan. Hei! Kuolkaa. Te alhaiset ylhäiset zombiet. Tuolla on mukavasti tuolla vedessä noita. Minä saan. Hei! Kuka yritti ampua mua? Mä ammuin maahan. Ai jaa. Löytyykö täällä enemmän nopeja? Pieni aavikko. Monellakin. Toi on outo. 4 blokin kaktus. La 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 la. Hei. Sä voit kasata se, jos sä haluut. Joo, emme mun tarvii. Ei. Creeper. Niin. No. Osuma. Hei, koirtakka mua. Pukumies. Eikä se oo huomannut mua. Ai joo. Pukumies. Kuole. Alhainen. Chili. No mitä? Arvaatko minkä takia täällä ei ole melkein yhtään mobia? No mitä? Me hittiin valasta tätä niin paljon. Okei. Mahdoton nuole. Tää on varmaan ruokavarastot. Joo, jännä. Mä ammuin puoli metriä hutia ja se menetti siitä heltti. Jännä. Missä sä oot? Ei, mä oon täällä Hutsissa. Zombi. Okei. Entä? No, mä en oo kyllä ei. Chili. No mii, Tuu tänne apua. toiselle aavikolle. Tai sit sä oot Joo. I don't like Endermans. Kissa, pelasta mut. Kissat ei suojele. Oi et. En taida mennä vierailulle. 3 creeperia, zombi ja skeleton. Onko houkuttavaa? On. Tai mä sain jo 1 perääni. Että sattuisko ole knockbacki mukana? Mulla on knockback ja mulla on kissa. Ja mulla on Enderman. Ja mulla on creeperi ja räjähdys. Oh. Se oli lähellä. Nyt sinne tuli
Spiderkin mukaan bileisiin. Ei hyvä. Nää. Juokse sinne niin. Pelkuri. Oh, mä sain ne perääni. Ui. Huku. Ole hyvä. Noniin, ja nyt mulle koiria. Siis koiraa. Miksi? Kuoli. Jaa. Multa loppu nuolet. Hienoa. Mutta mä oon suojassa niin kauan kunnes mun kissassa henki pihisee. Spiders are stupid. Ai jaa. Tää creeper oli räjähtämässä. Sit se hyppäs ja rupes perääntymään. Vat. Ai ai. Ai ai. Kissa tapas se. Kissa. Oh, että. Ai. Mikä pukumiesten yö tää on? Spider kuoli, mutta skeleton on hengissä. Ai kauan. Mä odotan innolla sitä uutta päivitystä. Ai niin jo. Sili, kerropa siitä päivityksestä. Eli siinä päivityksessä, mitä mä nyt ainakin vielä tiedän, niin siinä pystyy tekemään vaihtokauppaa kyläläisten kanssa. Sitten siihen tulee uusi sellainen timantti tai joku, mä en tiedä mikä se on. Ore. Ore, no kuitenkin. Niiden kanssa pystyy tekemään vaihtokauppaa. Ja sitten siihen tulee, siis ne aavikolla olevat kylät on sellaisia sandstone-kyliä. Ne on tehty sandstoneista. Ja sitten siihen tulee pyramideja ja creeper-räjähdyksiä. Ja ne pyramideissa on joku aarekammio. Sinne on vaikea löytää ja sitten kun sinne pääsee, niin siellä on joku ansa yleensä. Joku TNT. Ja sit siinä tulee sellainen hieno end chesti. Et nyt. Sit siinä jos laittaa siihen arkkuun jotain tavaraa, niin sit se pysyy siellä arkussa, vaikka se arkku tuhottaisi. Ja sit kun sä laitat toisen samanlaisen, niin tavarat on siellä. Eli se on vähän niinku internetti. Pystyy tavaroita silleen. Chili, oliks sulta loppunut nuolet? Joo. Mä just tapoin yhden skeleton ja mä sain vähän ruttua. Ja nyt tulee päivä. 22. Kelpaako? Tuu hakee. Joo. Se lojuu tuossa maassa. Missä sä oot? Täällä. No mä en tiedä missä on täällä. Kato taakses. Ai joo. Kiitos. Kiitos. Just joo. Te ihmettelette minkä takia me ollaan aavikolla, niin oikeesti me etsitään NPC-kylää. Ja mulla on ravattu aikamoinen matka. Jep. Tää taitaa olla 3. aavikko, mitä läpi me ollaan toinen suo. Mun mielestä 3. suo. Ai joo. Mut tuolla jatkuu aavikkoa. Missä? Skeleton puun varjossa. Katsotaan skeleton. Jaha, okei. Eikä todellakaan levällä. Kana. Chili, paljon sulla on levua? No. Mulla on 7. Mulla on melkein 19 jo. Porsas. Possu. Mä tarviin possuja. Mulla ei ole ruokaa. Mulla puoli komppania alla. Otan ton lähemmän. Otan tän lähemmän.
Ai niin, sit siihen tulee sellainen hyvä, siis kun sä ajat veneellä, niin se vene ei rikkoudu noihin lumpeenlehtiin, vaan ne lumpeenlehdet menee rikki. Et se on mun mielestä tosi siistiä. Et ei tarvii enää niitä lumpeenlehtiä varoa. Noi possut on älykkäitä. Ne välttää helposti. Nyt mulla on 19 lehmiä. Kovis. Hyvä. Mistä mä oon saanut noin? No jos kun te näitte ton yöaavikkotempu ja vähän porsaiden tappoa ja selvitystä musta. Mutta ette oo kuullut mun nimeä. Ei se haittaa. Muhahaha. Moi.